Tässä liikkeessä on tarkoitus treenata siis takareisiä, ja tämä vastaa tuota reiden koukistuslaitetta, mutta laitteeseen verrattuna tämä kehittää enemmän vartalon hallintaa ja tasapainoa. Ensinnäkin nosta lantio koholle, keskity, että selkä on suorana, ja sitten lähde koukistamaan jalkoja. Ja hae tuolle pallolle semmoinen etäisyys, että saat mahdollisimman pitkän liikeradan jaloilla aikaan. Sinä voit laskea tällä tavalla joka toiston välissä tuon lantion alas, jolloin tästä tulee vähän kevyempi. Ja sitten raskaampi versio on tosiaan se, että lantio on koko ajan ylhäällä. Eli säädä sillä tavalla vaikeustaso itselle sopivaksi. Tätä voi tehdä vaikka yhdellä jalallakin. Ja tämä voi olla semmoinen hyvä viimeistelyliike treenin loppuun, kun sulla on ollut ensin joku raskaampi liike, vaikka maastaveto tai kyykky, niin sen jälkeen haet tälle sitten semmoista hyvää loppupoltetta tuonne takareisiin.